call you when it's 5:30. The only time that I'll be by your side. I only love it when you touch me. No niin, eli nyt tämmönen nopea tutoriaali tämmöistä fast breakisistä, eli siis tässä on 3 vaihetta, mitä pitää muistaa. On shiftin pitäminen pohjassa, tarpeeksi nopea klikkaus, ylöshyppääminen ja sitten tietenkin niin varmistatte, että teillä on mahdollisimman paljon blokkeja inventorissa, ettei ne sitten kesken kaiken lopu, koska ne kuluu aika nopeasti. Eli siis se alkaa sillä tavalla, että vaikka pari metriä eteenpäin, sitten tästä hyppäätte ylöspäin, shiftiä pidätte koko ajan, sitten vaan niinku klikkaatte mahdollisimman nopeasti, se menee ylöspäin. Ja niin paljon kun teillä on blokkeja, te voitte niin korkealle mennä periaatteessa. Eli no mä oon nyt tosiaan kreatiivilla, joten mulla ei nää blogit koskaan lopu. Ja sitten te voitte aina, kun te olette siinä platformin kohdalla tai Skywarissa niin mapin kohdalla, te voitte aina niin hypätä sitten siihen. Ja ei kai tässä muuta, lähtekää vaan harjoittelu tekee mestariin ja me lähdetään katsomaan Skywarsista, miten tuo menee, tuon taktiikan käyttäminen.